Tänään tehdään Leevin kanssa 100 backflippiä eli takaperivolttia. Aika heikko. No niin! Helppoa kun painaa 40 kiloa. Käännä se taulu ja tee sinne toisella puolelle erikseen sellainen taulukko, missä on sun feili. Yeah. Sä opetat ala-asteen käsin, sit sä kirjoitat ton 8 väärin. Se on ihan kova, ettei oo häpeä lopettaa siihen missään nimessä. Ei. Oh. Tästä on takaperivoltin kriteerit. Ei, jos kysytään telinevoimistelijalta. Jos kysytään Crossfittajalta, niin täyttää. Oho. Mä oon jumittunut 78 ja jos nyt 80 pääsin, se olisi erittäin kova. 10 enää. 70, 80, 80, 80. Ei jumalauta. Ponnista ylös voimakkaasti. Voimakkaasti. Saman tein polvet kerällä. Ja ne kädet sinne polviin eikä polvitaipeisiin. Kädet polviin eikä polvitaipeisiin. Nyt liikutaan ihan eri maailmassa. Siis toi oli sen näköisin, mitä ne sun ensimmäiset. Sulla nyt itsevarmuus on tullut takas. Joo. Sen kautta fyysinen voima. Kyllä, kyllä. Viriliys. Niinku Sulla ei seissy aikaisemmin. Yeah. Hyvä Mikko. Niin, joo. Sä meinaat päästä sinne satkuun? Okei. Se oli hyvä. Jalat sä vatsasat tähän saatanasti. Molemmat oli ihan varmoja, että Mikko ei pysty siihen. Taas sitä CrossFit-mentaliteettia. Kyllä. Mä painan nyt 74 kiloa. Ai nyt sä painat 74 Eli Mikon verran. Näytä vähän pohkeita. Vittu kakku vitun pumpis mun pohketta. Niin kuin me todistettiin molempien kohdalla, niin nuori mies voi tehdä 100 takaperivolttia. Huomattiin, että on erittäin haastavaa, erittäin raskasta pohkeille, vatsalihaksille, reisille, mielelle.